Yep. Oh, semoga enggak kata sama sempurna. Starbucks nearly. The fastest lap from Nemeth, 1:32.20. The leader has just no. 1:31.90. Okay. Sen kadar da doya. Ah, tamam. Yep. Ja, oğlum. Ja, da on fikset se dubreissi. Joo. Your implemented the source. No en mä oo sitä implemented the source, kun OBS on refresh the source. Pit lane speed limit is 60 km/h. Fastest lap for Bender, 1:31.44. He's traveling behind, keep your wits about you. Oi, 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 oi. Mikä ohi vaan. This lap for Kuhlo, 30.88.
Mitä? Halava ilto. Mitä yrittää sanoa, tervis? Halava ilto. Vittu. Kylläpä nyt on vaikeet olevina. Oi satana. Ilta. Halava. Halava ilto. Ilto. Tuo noin, niin mun piti se tarkistaa. That's a new fastest lap for Kuilo. 30.29. Exit looks clear. Disengage limiter, 16th place. On noin suurin piirtein oikein. Overlayta suurin piirtein simppäi. Joo. Iltoa, jaaha, se on tommoset. Joo, just. Se on tommoset merkit. Kylläpä ne on vaikeita taas. Ei nyt vittu oikeesti, saatana. Mitä vittu, saatana? Tatsi ottaa aikaa mutkaa. Millain se sanoo, että näitä säädetään näitä pointteja näistä kytkimistä? Menny helvettiin. Vittu, optionsseista. Thank you.
Mä sanoin, että tota pohjassa sitten näin. Eikö millain se meni? Vittu mä en muista sitä limbo-opetusta nää. Ihan sama, jostain sitä pitäis pystyä sitä bite pointtia päättää. Paskaa. Olkoon. Se alkaa reissessiokin ihan just. Ai voi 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 voi. Kuinka on nyt näin vaikeet? Kuinka on nyt näin helvetin vaikeet? Radalaimpi, mutta ei se nyt pitäisi siihen vaikuttaa. Saatana! Perkele! Joo. Saas nähdä mitä tulee. Ei todennäköisesti yksikä mitään. Ei todennäköisesti yhtäkään mitään. Just. En käy lähdetä tonne. Vittu. Ihan sama. Alalaurin Matti on samassa lähdössä. Alalauri on 2,6 kilon ukko. 48 radan lämpö täälläkin. Onks täällä muit suomiäjiä? Pistäis toi päälle. Joo. Jaaha, 3500 soffi, nyt ollaan top splitissä todennäköisesti. Joo, täällä on 6000 ukkoa kans ja... Ei taida oo muita... Muuta tota... On tossa nykäisen Atte. Oho.
Aha, siitä saa offrake. Noniin, siihen loppui se tie. Ala Lauri ja sitten täällä on Nykäsen Atte 3 tonnin ukko. Katsotaan miten saadaan kuoli soveltumaan. Ja nyt tuntuu, että ei ole lainkaan kyllä tatsia nyt tähän kiesiin. Selseusta. Enemmän täytyy kääntää tuohon. Paska! Vikaa mutka ihan päin helvettiin. Brrkele!
fastest lap for Jensen on 13.31. New fastest lap for Barrier on 13.13. Saimme vähän parannettua sitä kiekkaa, mut ei se kyllä häppönen ollut taaska. Olkoon. Kerkee vetää pikaa sauhutkin. Hermosauhut, kun pituiksi menee. Ei vaan kulee, saatana! End of the session. Kyllä kohta pitäis olla. End of the session. No niin, saatiin tää vähän viileämpää pidetty. Joo, vai onkin saakeli. Hojakkaa. Waiting. Millä se näyttää tulosliuska? Missä on Suomi äijät? Matti Alalauri, 31.14. Nykäisen Atte, 3 kiloukko, 31.3. Sija 16, meikäläinen. Siellä 20. Vittu paskaa. Gridiin. 30.1 veti kovimmat. 31.1. 31.5. Oi voi, 1.5 sekuntia. Tulee noutaja. Ei auta mikään. Tällä sijoituksella miinus 33 ratingi. Matti Lauri sijoituksella 14 plussaa 9, eli 24 kuskia, niin tonne 15 joukkoon tarvitsisi päästä, niin saataisiin pidetty ratingi plussalla. Oi voi sentää. Toivotaan, että ei tule lähdössä mitään myhinöitä.
viimeisetkin asettuvat lähtöruudukkoon. Se spinnas. Mennään ekat kierrokset kyllä vitu hiljaa. Oi nyt vittu, se spinnas saatana amatööri ja meikäläinen ajaa sitä päin, jumalauta. Painetaan. Sanoo kyllä Gravesiefield on clear on the saatana left right side. Se pyöri sinne. Siinä alalaurin Matti. Mikä vitu merkin sikee siihen paino. No niin, olla Lauri Matti, eiköhän mennä sitten eteenpäin.
Federico Gallelo tulee perään. Hiljaa Finderi siellä, vittu. Mä ajattelin, että jostain tulee joku turisti kattoo mun Road to 4K juttu, niin se nauraa vittu itse skipeeksi satana, kun meikäläinen ei oo edes 3K vielä vittu, niin jos nyt pistää ensin välitavoitteen siihen. Jaa, siellä on Moraneskin liveenä. Ei se Mider kulje se bossu. En mä osaa ajaa vielä niin hyvin. Mutta tässä sitä nyt parhaamme mukaan harjoitellaan. Sitten mulla ei toi head-to-head. Head-to-head ei oo päällä. Joo joo, tätä ei sitä nyt reenata. Toivotaan, että ensi viikolla joku semmonen rata, mikä olisi hyvä tota... Olis vaikka joku semmonen rata, mikä siellä on meidän sarjassakin, niin palvelis sit samalla sitä.
Mikä siellä on? Norssi taisi olla. Jaha. Mun kuskille ei oo käsiä. Mä otin ne pois, mulla oli ratti pohjas viime striimistä. Mulla oli kuule koko rattikin pois viime striimistä. Nyt mä laitoin sen päälle, että mä näin vähän, että on mun niinku simppa enkä tää niinku sillä lailla, kun kuuluis olla tää mun korkeus oikeeseen päin ja laskinkin sitä pari senttiä. Eiks nää mun kädet riitä sul, midderi? Häh? Joo, se simuloi mua todellakin, kun mä oon kädetä. Nyt ainakin gallelo on vähän jäi hetkeksi kauemmaksi. No eiks toi riitä ohjelmaksi, toi Kalelo on koko aika yrittänyt saalistaa mua tuolla takaan. Otetaan vähän tätä katon, sikeen kun ei riitä kädet ajaa niinku lujempaa. Nykästäkään kiinni. Ja sit taas just pystyy roikkumaan to Kalelo edes, kun nykänä ahdistaa sitä takkaa. No mä ajan sen Matinkiin. Mä olinkin siinä vähän alus aikalaisen puskuriskiin. Mä ajan nyt edes, jos sen Matin sais, niin olis nyt tämän lähdön paras suomalainen sit. Oho, kun meinas lähtee vähän pitkäks toi. Juu, ohitte mennään. Väi vittu midderi, kyllä satana. Tää kato, kun tää mun ratinkin kun tästä nousee, niin kyllä ei tarvitse enää voittoa juhlia satana koskaan. Tai sit täytyy jostain löytää joku vitullinen satana pussillinen lahjoi. Bernardo on kärjäs vai?
Niin no. Kierrosajat heikkenee. Nyt täytyis ruveta keskittymään. Kolme sekkaa eteen. Vittu! Ai ai, sieltä tulee nyt nykänen käy meikäläisen kimppuun, saatana. Tässä käy justiin kuin päinvastoin. Oho, oho, kun mennään vittu. Slaidis vähän.
No. Oi voi. Thank you.
Oho! Mä näen, sieltä tulee Felixekin ihan just. Mene vaatta. Go, go. Noni. Vitu Felix tunki siellä vittu nokkaas. No joo, oli vittu todella hienoa. Hienoa joo, useless result. Joo, sen pituinen se. Voi voi. Bernardo Faria. Vartin päästä seuraava kisa. Sen mä luulen, että mä vedän vielä. Sitten ties, sit täytyisi keksiä jotain vauhtia. Toivottavasti ensi radalla mä osaisin enemmän sit paremmin ajaa tätä. Enemmän tarvitsisi ajaa vaan, en mä oikein, en mä tiedä osaanko mä kääntää tarpeeksi tuo ratti tai joku mättää. Ei vaan osaa, saatana. Bernardo Faria, säätäne, brasilialainen. Matthias H. Jensen, skandinaavi. No Ala-Lauri Matti pääsi kuitenkin kympiksi sitten, sieltä muutama vielä loppupuolesta. Spinnaili pois. Ja Nykänen totta kai ohitti mun. Mut sain mä nyt plussaa 24. Jee. Yeah. Yhden sijoituksen olis saanut enemmän, jos saanut championship points ei paremmin. Oi. Ai voi sentään. Plussaa tuli tohonkin. Yksi incidentti tuli, kun mä ajoin sitä perseeseen. 4x tuli siitä. Vähän spinnaa siinä. Nykänen oli ehkä inaa nopeampi, varsinkin lopussa. Kolme ykkösen ja sitten on valahtunut 3-2 puolella, kun se oli se yhden peräs. 3-1, 3-2, just 3-2 alle. Mä saan ajettua kakkoskierroksen paremmin kuin nykään, se taisi jäädä jonnekin jumiin vähän. 3-1, mutta kuitenkin
Vähän hitaampi koko ajan. 31, 32, 32, 32. Tosti jo alkoi 32 putki. Vittu mä oon kyllä vittu. Ole kyllä surkee saatana. Te saa alaa Lauri. Joo, se veti ihan tasaista peissiä. Lopuus pari huonompaa kiekkoa. Niin kuin mullakin. Otetaan tähän vielä kärkiukkovertailua. Oi saatana, ei sun pitänyt noin isoksi mennä. Bernardo Faria. Eka kiekko 3-6. Sieltä se sai jo heti saatana lisää kaula, kun tää letkas jumitetaan. Sit 30, 31, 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
Säätänä. Se on huijannut jossain. Eikä yhtään incidenttiä. Mut ei siinä. Matthias H. Hensen tullut peräs. Jopa kisavauhdissa ollut. No kympän nopeammankin aika saanut varmaan, ei muista. K-kisan peräs. Ykkönen, kakkonen mennyt ihan omiin menoja. Sit kolmonen on jo 10 sekuntia jäänyt. Nelonen 13 sekuntia. Kutos 7, 16 sekkaa. 9, 19 ja Alalauri 24 sekkaa. Sitten tullaan me saatanan puolen minuutin päästä. Oi voi sentää. Kyllä tää vittu on työmaa, saatana. On se työmaa. Saatana, saat edes sen vituun 3K, kyllä mä sanoin jumalauta. Että... Kyllä se juu ajamallakin saa, kun ajaa vaan maaliin, mutta vituusti saatana saa ajaa kisoa, jos tulee joku 10-20 i-rating plussaa kisaansa. Tää helvetti, 11 katsojaa. Mistä helvetistä te olette kaikki eksyneet paikan päällä? Eiks nuo ihan arkipäivä periaatteessa? Mä olen lomalla. Mä olen kyllä lomalla. Kaikki haluaa nähdä kun nöyryytystä, niin saatana, kun mä en nöyryytä itseäni niin täällä jumalauta. Mä hävisin kaikille suomalaisillekin, kaikille kahdella. Perkele. Siinä on. Samaan verran tuo kuskee on 60. Mikä vitun saatana, minkä ufon toi laittaa toi tsekiä tohon helvettiin. Brain slug. Se on vuotuus. Ei se auta kun mennä kokeilemaan tätä sitten, saatana. Koitas nyt päästä sinne praktiseen. Joinutaan praktiseen. Nyt sillä on joku robotti. Robotti ryttynen, ruttunen. No niin. Nodi. Oi voi Midder, kyllä voitot taitaa olla mennyttä miestä. Mä en tiedä millain mä voisin voittoa päästä juhlimaan. Täytyis mennä ajan varmaan joku kadillakkiinkin saa saatana väliin. Mitä vittua tää kello nyt saatana koko aika vittu runkkailee saatana. Koko aika se runkkailee tuossa. No niin, mä laitan sen tuon vähän kauan.
Eri paikkaa. Identikaaltu Okaajama siipi 9. Joo, siipi 9. Siipi 7. Okei, mennään kokeilemaan. Ketä meitä täällä on? Practice-sessios. Porukkaa on. En mä saa mitään kerkeä varsinaisesti treenaamaan. Mä ajan muutama... Otan vähän tuntumaan tähän setupiin ja... Sit tota... Käydään välisauhuilla. Kyllä tää setupin kanssa kääntyy tilee paremmin. Kääntöillä ei kyllä paremmin. Oi oi, kun lukitti vähän. Vittu! Paaluaika. Täytyis ottaa kuolisetti. Kyllä tää midder, vaikka tää näyttää vähän tämmöseltä räpiköimiseltä tää mojoaminen, niin kyllä mä tavallaan koko ajan yritän keksi, että missä löytäis sen puuttuvaa ajaa. The
Tuohon ei saa vetää. Entä pitäis toi vetää kolmoselta ykkösmutka, saatana. Koitetaan ottaa se kuolisetti. Carlos Maestro, vittu ja Maestro kirjoitettu saatana helvetin caps locki päällä. Perkele, sit sä alkaa jo kuolit. Ei vittu saatana. Arttu Hankonen. Toivottavasti Arttu Hankonen tulee vielä kisaankin. Voi. Jees. Mä menen sauhuun nyt saatana. Ei se saakeli siitä kummene. Sauhun aika. Goodness. Voi.
track temperature's rising. It's now 46 Celsius. Praktisekään ei ole vielä loppunut. Aika hyvä ajoitus. Paaluttaja iskee mun. Oi voi sentään. 3 kiloa soffi. Ketään meitä täällä on? Nyt ei ole. On täällä Hankosen Arttu sentään. Mun kaverinani. Nyt tuossa puhena. Hankosen Artulla on 2700 ratingin. Muni nousee kyllä toi mun kuolisetti jo sisäänsä. Mun kyllä nousee toi hävyyttävän hitaas toi ratingin. Juuri ajoin, koska mä ajoin. No joku päivä sitten ajoin. 2 kisaa ja sai siitä just jonkun hikiset vähän lisää ja nyt sain parikymppiä lisää, niin tuli hiljasta. No. Seven Celsius. Älä lukitte niitä renkaita pölyhä. Ja lukit ihan mä. Vittu. Thank you.
No, tuli siinä tehty oma paras. Ja optimikin olisi vähän paremmin. Ei paljoa paalusta. 298 vittu. Sekunti. Oi vitun vittu. Nöyryytetty. Sekunti. Ja vittu 14 ruutu. Ei jumalauta. Kyllä niin tulee turpakäräjät taas vittu. Ai voi sentää. Hankosen Arttukin paino 30 piste tuo se. Vittu näitä mun touhujani. Vittu näitä mun touhujani. Vittu se on midderi. Spoiler alert. Ei ole tulossa voittoa. Ei tänäänkin. Kyllä tässä tulee kuule sulla pitkä vuosi. Ensi vuodessa tulee pitkä vuosi. Pitkä vuosi, jos voitto odottelee. Tarvitsisi kauhea pulla käydä, että pääsisi johonkin kakkosplittiin ja siltikin tarvitsisi käydä kauhea pulla, että sieltä voittois. Ei ole maksettu kokismainos, ei ole kokisainoko maksanut muuten mitään. Kyllä näillä 1440p näyttöä kyllä näyttää ehkä jotenkin kauniimmilta noi puut. Metsä näyttää niin aidolta ja kutsuvalta. Hienoa kun katsoo maailmaa. Selvä ero on juu. Se on ihan totta. Kauniita. Kauniita puita. No niin, otetaan se setuppi. Race 1. Donne. Viistoista, joku vittu meni mun ohitteni vielä. Oh. Saatana. Toivotaan, että ei joudut korjaukseen. Hei, tää oli huono, kun mä tipuin yhden pykälän. Mä joudun vitu ulkopuolelle. Ulkopuolelle lähtemään, saatana. Kuinka mut kuskii meitä täällä mukaan? Tää ennustus näyttää, että tulisi tässä, tällä pykälällä tulisi -7. Yksi pykälä tarvitsisi päästä ylemmäksi. Kympin paikkeilla. Eka mutka on top 5. Vittu on kyllä. Ai saatana. Täältä ulkopuolelta mä en oo joutunut vielä lähteä. Mä olen aina saanut lähteä tuot sisäpuolelta muistaakseni. Mikä vitu hiusta sä nyt on? Hiljaa. Aktiivisesti. Jaha! Niin, no juu, täällä pitäisi olla paremmin pitoon. Mä arvasin, että saa käy tällä lailla, kun mä joudun ulkoa lähtemään. Ja totta kai tää paska on rikki, you got wheel damage. Oo, voi vittu. Noni. Vitu jees, saatana. Vitu jees, kiitos. No on todellakin laattu work to do, saatana. Vittu!
Se siinä just on, kun jotkut vitu hintit saatana syöksyy tuossa vittu kisaas jumalalta tuohon ekaan mutkaan. Ja eikä siinä mitään, kyllä mäkin siis sisään usein syöksy, mutta mä syöksyn. Siis olen syöksynyt siis sillä lailla saatana, että et, tota, en vedä ketään vittu saatana kylkeen 1100 jumalalta. Ei tätä ainakaan korjat kannat mennä. Vittu mä ajan täällä vittu vino renkaisella autolla. Kun ei mun lihapulla lippuu tietääkseni tullu. Ratti on ton verran vinos. Vitu jees. Yritetään nyt minimoida tappiot. Vittu auto on vittu ihan päin vittuun. Luojan kiitos, ei tullut lihapulla lippu, niin voi edes yrittää saada jotain tästä pelastettua, mitä on pelastettavissa. Vittu! Täällä sitä nyt vedetään vittu helvetin jossain sijalla vittu ynnä muut. 19 vittu. Ja kaikki sen tähden se vittu ekaa mutka. Jonkun pölhöjät vartin touhujen tähden. Olis tarvinnut mennä sisällä vaan kun mä menin, että mä menin sisään, mutta kun se näytti, että siellä on joku jäänyt niinku vähän ruutuun, niin että joku on jäänyt vähän niinku ruutuun, että siellä pelkäsin, että mä ajan jonkun saatana vittu kontista läpi, kun ei ollut oikein näkyvyyt. Täällä on ollut 47, täällä on ollut nyt tää koko aika tää lokaajamas tää 47. Täällä on ollut kuuma keli, tai no, mut ei kauhean kuuma. Tää on Japanimaan rata, niin vissiin aino rata kuuma. Oho. Vittu. 20 pitäis olla radan lämpö vaan, mitä vittua. Tää on nyt vittu ihan vittu morjes touhuu. Se on kato Minder tää VRS:n Pase, kun pitää tän täällä. Pitää tän auton radalla.
Enpä usko minukaan, että mä ajan täällä, saatana. Ilmasi. Oi, kupeet ja kupeet vaan mielessä. Katsotaan vaan millain sä käy, kun tää kisa vanhenee, kun mahtaaks tää mun laite toimii ja milloin ei mun tarvitse kuitenkaan oikein renkaat pysyä kauhean hyvän täällä vitu saatana vinoutuneen renkailla. Se on ihan hyvä ajatusmaailma. Ei, mä luulen, että toi kupe ja VR:ssä väliset erot on sit, ne on enemmän niinku sit mun mielestä makuasioita. Kupe on ehkä vähän hienostuneempi se palaute. En mä nyt tiedä, onko se helvetin pöllöpää parempi. Hän yrittää nyt vaan saada mun taas kauheet vittu lööppiotsikko mä oon lausunut. Mä tykkään enemmän VR:ssä jostain syystä. Se on ehkä jotenkin, se on niinku vähän räyhäkkäämpi. Eikä tarvitse säädellä mitään. Totta kai ei kupeakaan tarvitse, kun löytää hyvät säädöt, mut what the fuck are you doing, Risto? Tätä ei ainakaan tarvitse. Joohan siellä on. Siellä on kunnon meihemit, saatana. Ei vittu lukitte etujarruun, ihan vittu renkait, ihan homona, saatana. Mä vittu pistun break balansseja taaksepäin, saatana. Sanokaa mitä sanotte. Tapelkaa siellä takaa nyt niin vitusti Kristoff ja Kevin Fortin, että ette pääse mun kimppuun. Vittu kun saatana saa noit kyllä vittu. Kii vittu ikii saatana noit edes ajavii vekkuleit. Sieltä tulee Christoph Mulleri niin vituusti saatana. Meikäläinen vittu hajonnee vittu Porschen kotteroni kanssa, yritän tää vittu räpeiltää minkä pystyn. Ei se nyt sikä saatana vittu, kyllä tää sä helvetti mihinkä vittu nousta saatana vittu. Auto on vittu päin vittuun saatana. Ekaasta mutkasta alkaa ei ollu saatana, ei tämän kanssa kyllä vittu mihinkä nousta saatana. Ei vittu mihinkään.
Sieltä otetaan ilmaisia. Otetaan ne ilmaiset mitä saadaan vittu ja sillä hyvää helvettä. Ei tässä mitään kyllä vittu muuten saada vittu aikaiseksi. Ja kyllä, että sikä tällä ei pitäisi 3K tulla, kun noin sanoo, että 3K tulee, kun ajaa vaan tietä pitkin. Pari kisaa. Ei tarvitse osata ajaa periaatteessa, kun vaan ajaa. Tätä ympyrää näitä ratoja ja kisoja ajaa vaan, niin 3K tulee. Easy. Easy money, vittu. Easy 3K. Sä oot ulkopuolella. Se on vähän huono ohituspaikka. Kannattaisi varmaan tuohon ykkösmutkaan hakea ohitusta ennemmin. Ainakin sillä lailla mä tekisin. Joo, jäi liikaa. No ei. Ei tarvii edes voittaa, eikä pysty edes voittamaan ainakaan meikäläisen käsillä enää saatana näit vitu. Näit soffikisoi vittu, ei oo saatana tarvit vittu unelmoida voitosta. Top vitosen jos pääsee, niin aina ihan helvetin kovaa sit jo. Ylitys, itseni ylitys. Katoon nyt saatana kun ei käänny. Mihin toi nyt ajoo? Toi ajoo varikolla jostain syystä. Mikä vitu idea siinä oli? Juu, olis se kiva se voittaminen. Ai sit joskus kun kerran vuodessa mä sen ihmeen saa todistaa. Kylläpäs tästä tuli vittumainen kilpailu. Nälä Midder siellä selitä, ei oo juu. Meikäläisellä ei oo voittoa näkyy, mut kyllä Midderillä on saatana. Just saatana tällä viikolla on voittanut useamman kisaa. Vai millai se oli?
Älä nyt vittu lukita niitä vittu eturenkaissanan paska vitun auto jumalauta. Tää on ihan vittu homo. Ja tää on miten satana sattuu tää vittu auto. Voittaminen on kyllä saakeli yksi taiteenlaji. Taas tulee ilmasiivoja. Mikä on rikki? Mikä on rikki? Joo, kun mä vastasin sille saatana juorilla tuolla Discordissa. Et mikä on rikki? Saatana. Mutta mä toki siellä Red Bullinkin on ajanut, jos siinä radaan on tullut jotain. Sitä en tiedä sanoa, mutta voihan se olla. Ei tässä nyt mikään huimat forset ole millään radalla tässä ollut tässä kuppipossus koskaan, kun tää on tämmönen helvetin vempele. Joo, tietenkin. No pitkällä nyrällä on Forssee vittu aiks satana mille helvetin autolla. Se on kyllä raju. Ei, mä oon tähän laittanut vaan enemmän newton, tai vähemmän newtonmetrejä. Mulla on tässä joku 23 tai 20. Alle 30 kuitenkin selkeästi. On tässä sen verran kuitenkin, että saa vääntää rattaa. Älä nyt vittu tunge sinne saatana väliin paska perse saatana. Vitun pölhö helvetti. Mene tässä vittu ykkös saatana mutkas ohi, täälläkää vittu homoille se saatana vittu tommosis perkeleen pikkureijis. No nyt. Sitä mä just tarkoitin, että mene tässä vittu ohi. Taas tuli ilmasii kaksi kappalet. Ilmasii! Vittu mä saan vielä pelastettu sana. Plussa nää mun ratinget, jumalauta. Tähän satana saa ihan vääntää tätä ajaa niin sanotusti kisaa perkele.
Ei nyt vittu tarvitse satana tohon meen lukkoon, jumalauta renkaat, perkele! Saatana! Kyllä tästä vielä tullaan. Älä nyt kun toi näyttää toi Reislapsen appsi vielä mulla plussaa, mutta katsotaan mikä on totuus. Se voi olla, kun tolle ei ole auto rikki, niin se kyllä menee menoja vittu. Saatana! Joo, ei. Ei oo vittu mitään tekemistä, saatana. Tää vittu, tän helvetin laitteen kanssa. Kattokaa nyt vittu, kuinka paljon mä yritetään vittu rattia vittu veivaamaan, että mä saan tän paskan kääntymään. Jumalauta, ihan maksimit. Kuumakin tulee kun helvetis, täällä on taas tuolla batterit ollut täysillä ja nyt lauhtuu niin vitus toi lämpö, saatana. Ihan vitus lauhtuu lämpö, hattu lämmöissä. Sieltä tulee vielä Kevin Fortinkin. Nyt tähän nyt vittu normaali jarru, saatana. Eli se nää kauhean montaakin jakkaa jäljellä. Älä vittu lukitte siin eturenkaat, saatanan paska perse. Vittu kun ei, saatana. Ei käänny. Onnehän noin kaksi tappelea tuolla niin vituisti toi Kevin ja Rene, niin toi saa vähän tässä armoa vielä. Perkele! Meidän vittu lähtee kyllä jumalalta taas kinttais koko laite. Koita nyt jumalauta toimii. Vittu mulle jotain head to head saatana näyttää.
Vääntäkää nyt siellä Kevin ja Renee niin vitusti. Kiitos. Kyllä surkee, että on tämmösen vittu rikkinäisellä autoa repeltää täällä, saatana. Mitä vittuu? 13 vaikka äsken mä olin 15. Onko se joku vetänyt pihalle oikein kunnolla? Ai että, miten turhaa. Ajetaan nyt pittiruutu, jos bensa riittää, niin toi saadaan safety ratingia. Niin, taisi tulla plussaa sit kumminkin. Sain pelastettua, saatana tämä vitu homma, helvetti. Ai Rene kiittelee vielä sitä vitu veijaria, kenen kanssa ajoo kilpaan. Kymmenen peräti plussaa, wuu! Torille, saatana. Helpot pois, juu vittu. Federico Gallero tuu juu. Again, you break way past the possibility of being able to stop. No vastataan silleen. So you should have known better, but whatever, racing. Huhu. Helpot pois. Katsotaan nyt se lähtö, että ketä saatana se oli se virheen tehnyt. Mitä tää nyt nököttää tälläin? Blimppi, ei vittu, chopperi. Kuka se oli, kun teki se mistake? Otetaan vähän eteenpäin tossa. Niin toi Ludovic Sawyer toi just se kun jäi ruutuun, eiks jäänyt? Se jäi sutimaan niin vitus paikalle, niin siksi mä uskaltanut mennä tuossa sisällä. Niin
Niin, ja tossa on toi kans. Joku näistä ei ota selvää, kuka on kukaakin. No toi jäi kans, Morgan DDG ei vittu ihan vitusti ruutuun. Siitä niinku satana eskaloitu tää sisälinja. Mut tavallaan edes ei, koska meikäläinen... No joo. Tässä se on. Vittu, toi pölhäkä tää siihen ruutuun jäi, niin sit se kilkkas tota päin. Mut miksi se kilkkas sitä päin? Vai käänsiks toisen? No ei siinä ole tilaa, kun siinä on kolme vai, että toi, tavallaan tuo oma virhekin vähän toi, että kuinka kääntää siitä, kun siellä on auto. Kuinka kääntää siitä, kun siellä on auto sisällä jo. Morgan D tekee, se on se satana. Ei ollut, kun se on siinä keskimmäisen auto jo. Joku näistä ei tiedä kukaan kukaakin. Vittu ja väärä kierros. Oliko toi Federico Gallelo ketään? Tuutko toi Federico Gallelo on? Tossa on mie. Luke Chmielewski kuulostaa... No se pääsi siitä hienosti. Mut se on toi... Vittu! Mä vaihdan näitä vittuun kierroksia, kun pitää ukkoa vaihtaa. Arttu vetää sieltä, mistä mä yleensä tuolta sisältä. Niin se on toi... Ei Chmielewski. Eikä ole Esplevaa. Ludovic Sawyer on se, kun kääntää ton sisälle. Kui se tosta kääntää? Eikö se tajua, että siellä on... Eikö se mukaan voi ymmärtää, että siellä on kaksi autoa sisällä? Kai se nyt sen näkee vittu mikä talipää. Kui se sit kääntää? Kun olisi voinut tuolta loivempaa reittiä mennä ton perässä. Ei olisi ollut vittu mitään ongelmaa. Niin. Tuolla oli niin paljon tilaa. Ja toi oli toi... autonumeroilla. Niin ne voi olla, mut kun en mä oo niin älykäs. Sitten tuli ketjureaktio, noin osuu pikkusen yhteen ja sit toi osuu tohon yhteen, mut toi olis kannattanut vittu kuin menee noin läheltä tonne satana hullu. Vitu jees! Vitu jees. Toi Arttu lähtee tuolta tykisuusta. No ei ketään tuolta sisäreunalta saanut kunnon lähtöä. Vittu. Ihan samaa vittu. En mä jaksa tätä enää vittu kyttäen helvetti. Paskaa. Oi voi sentää! Surkeeta. Täytyy pistää vinkki mieleen auton numeroilla. Jaahan midderi, öitä. +9, wuu! Tonko olis saanut ton Kalleelon paikan pidettyä, niin olis saanut varmaan vähän enemmän plussaa. Mut tuli nyt vielä safety ratinginkin plussaa. Ei mun sit incidentti tullu loppujen lopuksi kuin 5, siitä tuli yksi siitä yhdestä sit. Taisi olla yksi off-track, kun ei pysynyt enää auto tiellä. Ei täällä 6000 ukoille kauhean häävi jo enää sit ajaa, että saat 35 voitosta plussaa. 4 tonnin Jan Niesolowski, niin sai sen tää plussaa 73 tonnin ukko 85. Näkee varmaan, kun painaa kypärää. Mun täytyy seuraavaksi
käyttää hyödyllistä aivoja, niin Honkanen, Hankonen, 10 siellä plus 30. Ei se käynyt kauheasti saanut siitä. Vähän sai. Tämä oli taisteluvoitto. Eikö sitä nähnyt on maanantai ja huomenna on tiistai? Mä luulen, että mä ei mun enää hermo kestä jättää ukaajamaan, se on niin saakelinen. Konstikasta ei mun riitä kädet. Ensi viikolla mulla on vielä loma. Jaha. Nyrre kombined. Pitkä nyrre vai? Mitä vittu? Safety ratingi tulee vittu ensi viikolla miljardeittain. No tuli jo plussaa. 30. Mitä sieltä tuli? No 30 tai vähän päälle. Se on kuitenkin plussaa se ja safety ratingin plussaa. Ensi viikolla alkaa sit nyrrehinkkaaminen kuppipossulla. Nürburgring combined. Täytyy ajaa kunnon guolit, saatana. Se on ainakin ihan varma. Siinä voisi sitä väliin veivata sitä väliaikoin. Jos kerkee, niin veivat vähän. Siihen GT-koloseen nyrreen. Se tuppii kans siihen saakelin vempeleet, jos me tosiaan sillä vitun bemarilla nyt sitä ajetaan. Kai se turvallisin vaihtoehto on, kun se on semmonen myyräjyyrä. Ei mitään, mä lopetan lätinät tältä erää tähän. Kyllä huomenna on varmasti ajoilta. Mitään muutakaan voi tehdä, ei mitään. Se on Morris ja kiitos katselijoille ja hyvää yötä.